Aloitamme tämän kokouksen Jeesuksen nimessä. Mä luen täältä, tämä löytyy kaikista evankeliumista, mutta Matteuksen mukaan. Ja he olivat panneet hänen päänsä yläpuolelle hänen syynsä julki, niin kirjoitettuna, tämä on Jeesus, juutalaisten kuningas. Me saatiin juuri laulaa tuossa tällä pienellä kuorolla. Kuoro on väärä sana tähän tilanteeseen, mutta ryhmä. Puhuttiin myöskin, että tämä on sellainen koronakuoro, että kun ei tiedä ketä tulee paikalle. Eli tässä on nyt tässä meidän kokoon tumisessa on ongelmia, huono pyrypäivä ja sitten tämä tartuntatauti, joka on myöskin rajoittaa ja sitten kaikki tämä tällainen ympärillä tapahtuva. Mutta me lauloimme juuri, että olen saanut löytää Jeesuksen. Ja hänen nimessään me olemme nyt koolla tässä ja me siunaamme tämän tilaisuuden ja aloitetaan se Jeesuksen nimessä. Kiitos rakas Jeesus, että sinä olet luvannut siellä, missä on kaksi tai kolme sinun nimessäsi koolla, olla heidän kanssaan, heidän keskellään. Me tiedämme, että sinun sanasi on totuus. Ja me tiedämme, että sinun sydämesi kaipaa kuulla sinun omiesi ääntä, niin kuin siellä laulujen kirjassa Korkeaveisussa sanotaan. Olemme saaneet kokoontua viettämään tätä päivähetkeä sinun sanasi ja sinun nimesi ympärille. Ja sinun sanastasi sinä sanoit, taivas ja maa katoavat, mutta minun sanani eivät koskaan katoa. Me kiitämme siitä iankaikkisesta syvyydestä, joka tästä tulee eteemme. Me kiitämme siitä, että sinä tasan tarkkaan tiedät meidän jokaisen tilanteen, tarpeemme, meidän kaipauksemme. Mutta sinä olet myöskin sanasi mukaan omiesi kanssa, kuljet heidän kanssaan sitä taivalta, jonka päämäärä on kerran se iankaikkinen taivaan koti, jonne lupasit mennä valmistamaan sijaa, jos ei niitä paikkoja olisi siellä valmiiksi jo riittävästi. Me uskomme, että taivaassa ei tehdä laskuvirheitä ja siellä ei rakenneta huonoja huoneita ja tiloja ja taloja, vaan me jännittyneenä odotamme sitä päivää, kun saamme nähdä ja kokea sen ihmeellisen hetken, kun ensin näemme sinut ja sitten mitä sinulla on meille annettavaa. Kiitos, että siunaat tämän tilaisuuden. Saamme jatkaa yhdessä matkaa tästä eteenpäin. Amen. Jatketaanpa sitten Raamatun tutkimista täältä toisesta Samuelin kirjasta. Luvusta 7 löytyy sanat. Kerran kun kuningas istui linnassaan, sitten kuin Herra oli suonut hänen päästä rauhaan, kaikkialta hänen ympärillään olevilta vihollisilta. Sanoi kuningas profeetta Naatanille, katso, minä asun setripuisessa linnassa, mutta Jumalan arkki asuu telttakankaisessa suojassa. Me tiedämme, että on kysymys kuningasta Daavidista. Hän on saanut valtakunnan
haltuunsa edeltäjältään kuningas Saulilta. Siinä oli monivaiheinen vallan siirtämisoperaatio, jonka Jumala antoi tapahtua. Saul oli elänyt Jumalan tahdon mukaisesti, vastaisesti. Hän ei ollut totellut. Oli tapahtunut sama kuin siellä alkulankemuksessa, että kun Jumala jotain sanoo, niin se tarkoittaa sitä. Saul ei ollut totellut. Ja tästähän me saamme kertoa ja tiedämme tämän profeetta Samuelin kautta, joka oli tämän ohjeen Saulille siirtänyt ja sitten oli pettynyt. Ja hän rukoili Saulin puolesta, mutta Jumala sanoi, että älä enää itke sitä, se on Saulin osalta ohitse. Voitele Daavid kuninkaaksi hänen sijaansa. Daavidista Jumala sanoo täällä kirjassa, että hän oli Jumalan mieleinen mies, mukainen. No, Daavid on päässyt vihdoinkin rauhaan niiltä vihollisilta, joita heidän maansa ympärillä oli. Rakentanut itselleen palatsin. Sitten tämä arkki on tuotu sieltä. Ensin lähdettiin tuomaan väärällä tavalla sitä arkkia. Ohjehan oli, että papit kantavat sitä. David ei muistanut sitä, ei, oli niin innoissaan. He panivat sen kahden härän vetämiin vaunuihin. Ja siinä tapahtui se härkien kompastuminen ja tämän ajurin kuolema, joka sitä härkävankuria ohjasti. Sitten tämä arkki oli jäänyt 3 kuukauden ajaksi sinne välipaikalle, missä se tapahtuma oli. Ja sitten David sai kuulla, että se paikka sai Herran siunauksen. Ja koko se talo, missä se oli sitten. Ja silloin David halusi sen siirtää sinne Daavidin kaupunkiin. Hänen sille varaamaan paikkaan. Ja niin se sieltä tuotiin sitten. Ja tässä sanotaan, Herran arkin kantajat olivat, siis kantoivat tätä ja siellä sitten tämän kulkuen edessä David oli onnellinen ja hyppi oikein ilosta. Ja siellä uhrattiin monta uhria. Nyt David on huomannut, että hän on paremmassa paikassa kuin mitä tämä Jumalan arkki. Alkaa miettimään tätä tilannetta. Sitten hän saa tästä kuitenkin toppuutuksia niin, että tämä sama profeetta Naatan joutuu palaamaan jäljilleen. Hän oli jo ensin sanonut, että tee niin kuin tahdot, taikka hyväksi näet. Ja hän tulee ennustamaan, profetoi Daavidille ihmeelliset sanat. Luetaan tätä samaa 7. lukua. Kun sinun päiväsi ovat päättyneet ja sinä lepäät isiesi tykönä, korotan minä sinun seuraajaksesi jälkeläisesi, joka lähtee sinun ruumistasi, ja minä vahvistan hänen kuninkuutensa. Hän on rakentava huoneen minun nimelleni.
ja minä vahvistan hänen valtaistuimensa. Kysymys on Salomosta, tästä rauhan kuninkaasta. Hän todella rakensi tämän ensimmäisen temppelin. Ja sinne tämä arkki sitten vietiin sinne kaikkein pyhimpään. Mutta tämä ennuste ei loppunutkaan tähän vielä, vaan tässä tulee jatkoa tälle. Sinun sukusi ja kuninkuutesi pysyvät sinun edessäsi iäti, ja sinun valtaistumesi on oleva iäti vahva. David saa lupauksen, että hänen sukunsa on niin erikoinen, että kuninkuus pysyy siinä iäti. No, mehän tiedetään, että Davidhan eräänä päivänä kuoli ja hänen hautansa, niin kuin sanovat, täällä Uuden testamentin puolella näissä puheissaan, nämä apostolien tekojen tapahtumissa, että hänen hautansa on keskuudessamme. Eli toisin sanoen, Davidista ei ollut kysymys, vaan nyt hänen jälkeläisestään, mutta se ei ollut tämä hänen ruumistaan lähtenyt jälkeläinen, eli tämä Salomon, vaan tässä ennustetaan paljon pitempää aikaa. Ja paljon ihmeellisempää, valtaistumisi on oleva iäti vahva. Luukkaan ensimmäinen luku. Niin enkeli sanoi hänelle, nyt on enkeli sananviejänä. Profeetta Naatan on vaihtunut enkeliin. Älä pelkää, Maria, sillä sinä olet saanut armon Jumalan edessä. Ja katso, sinä tulet raskaaksi ja synnytät pojan ja sinun on annettava hänelle nimi Jeesus. Hän on oleva suuri ja hänet pitää kutsuttamaan korkeimman pyhäksi. Ja Herra antaa hänelle Daavidin, hänen isänsä valtaistuimen. Ja hän on oleva Jaakobin huoneen kuningas iankaikkisesti, ja hänen valtakunnallansa ei pidä loppua olemaan. Näemme nyt muutamalla jakeella todistettiin, että Uusi testamentti ja Jeesuksen sukujuuret ja kaikki tämä, se on ehdottomasti rakennettu vanhan testamentin, vanhan liiton perustukselle. Ja siellä ristin päällä hän luki Jeesus, juutalaisten kuningas. Nimi oli selvästi Jeesus. Hänestä me lauloimme, häntä me ylistämme, hän on meidänkin kuninkaamme. Oh,
Ja suuren kansanjoukon mukana. Ja he ovat matkalla Jerusalemiin. Siellä Jerikon kaupungin luona on mies, joka kerjää, sokea mies. Hän ihmettelee ja kyselee, ketä kulkee ohitse. Hän huomaa, että siellä on paljon väkeä liikkeellä. Hänelle kerrotaan, että Jeesus kulkee siitä ohitse. Hän alkaa suuressa sydämen tuskassa huutamaan: Jeesus, Daavidin poika, armahda minua. Hänet yritetään vaientaa. Onkohan se nyt tänä päivänäkin niin, että jos me puhumme Jeesuksen nimestä, niin meidät yritetään vaientaa. Sitä nimeä maailma häpeää. Jeesus sanoi, että joka tunnustaa minut ihmisten edessä, sen minäkin tunnustan. Se on hänen nimensä, se on ihmeellistä, tuo hänen nimensä, että se on ylitse kaikkien. Kyllä jokainen uskaltaa puhua korkeimmasta ja Jumalasta. Ei siinä ole mitään. Mutta jos me tunnustamme Jeesuksen, kaikki kavahtavat. Monet asioita huonosti tuntevat sanovat, että kyllähän minä Jumalan ymmärrän, mitä sinä sillä Jeesuksella tehdään. Mikä osa hänellä on? Niin, mikä osa on Jeesuksella? Siellä Johanneksen 3.16 Jeesus itse sanoo: niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen, ainosyntyisen poikansa, ettei kukaan, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen elämän. Meidän aikanamme paljon puhutaan, miksi Jumala sallii sitä ja tätä, miksi hän ei ole keskeyttänyt asioita. Miksi paha on niin paljon maailmassa? Mutta Jumala on tehnyt niin paljon. Hän antoi oman rakkaan poikansa. Hän, joka yhdessä poikansa Jeesuksen kanssa jo esiintyy siellä Raamatun alkulehdellä. Alussa Jumala sanoi. Siellä on kaikki Jumalan persoonat mukana.
Jeesus on ollut mukana luomassa tätä kaikkea näkyvää. Tämän näkyvän ulkopuolelta he tämän loivat. Meidän täytyy ymmärtää, että niin suuri kuin tämä avaruus ja kaikki, minkä tähtitieteilijät voivat mitata, tai luulevat voivansa mitata, Jumala on sen ulkopuolella. Seuraa ja katselee, mitä tapahtuu. Seuraa niin tarkkaan, että tietää, niin kuin psalmista sanoo, että sinä tiedät, mitä minun suussani on sanoja, kielelläni. Senkin sinä jo tiedät. Me olemme hänelle niin rakkaita, että hän lähetti ainokaisen poikansa. Tämä sokea mies ei pysähtynyt, vaan hän huusi lisää. Vielä lujempaa. Jeesus, Daavidin poika, armahda minua. Jeesus pysähtyy ja sanoo, tuokaa hänet tänne. Mitä tekee sokea mies? Hän tietää, nyt hän pääsee. Hän oli kauan odottanut, hän oli kuullut Jeesuksesta. Nyt Jeesus kulkee ohitse. Se on niin kuin se etsikkoaika, josta Jeesus puhui siellä katsoessaan sitä Jerusalemin kaupunkia ja itki. Sinä et tiedä tänä päivänä, mikä sinun päivisi tulee ja sinua kohtaa. Sen tähden, että et etsikö aikaasi tuntenut. Tämä sokea mies ei antanut etsikkoajan mennä ohitse. Hän huusi ja Jeesus pyysi hänet luokseen. Hän heittää sen viitan pois päältään, joka oli oikeutuksena, että hän sai kerjätä siellä. Hänet oli hyväksytty avun pyytäjäksi. Siellä oli järjestys. Nyt hän on niin luottavainen, hänen ei tarvitse enää kerjätä. Nyt hän tulee toimeen omalla työllään, omilla käsillään, voi elättää itsensä. Hän tulee Jeesuksen luo ja Jeesus kysyy, mitä tahdot, että tekisin sinulle, Herra, että saisin näköni jälleen. Jeesus on ihmeellinen, ei hän jätä pulaan. Kun me luottavaisin mielin koko sydämestämme apua pyydämme, hänellä on vastaukset. Hänellä on mahdollisuudet ja valta. Hän tuli tekemään tyhjäksi perkeleen teot. Ne teot, jotka seurasivat syntiin lankeamusta. Me elämme siinä maailmassa, joka syntyy ikään kuin selin Jeesukseen, selin Jumalan tahtoon. Meidän täytyy kääntyä ja tulla Jeesuksen luo. Siellä on vain ovi ja vain tie isän luokse. Tämä ihmeellinen Jeesus on meidän laulujemme aihe. Mä tiedän, että täällä on monta, jotka haluavat, kaikki haluavat päästä kerran taivaan kotiin Jeesuksen luo. Meidän ei tarvitse onneksi mennä omiin avuin, vaan Jeesus auttaa siellä, missä on vaikeaa. Hetkittäin, päivittäin. Sentti huokani roisottaen, kuolon
Jeesus syntyi tähän maailmaan ja hän oli ristillä. Ja niin kuin kuultiin, hänen yläpuolensa luki, että juutalaisten kuningas. 3 päivän perästä hän nousi ylös ja hän elää tänä päivänä. Amen. Varmasti täällä jokainen tiedämme, että Jeesus elää. Mutta mulla on semmoinen tyhmä kysymys. Teidän siihen vastata. Oikeastaan turhaa kysyä tässä salissa sellaista kysymystä, mutta se pitäisi tehdä tuolla jossain pääkaupunkiseudun seudulla siellä Yleisradion toimipisteessä mikrofonin ääressä. Veikko vähän sivuskin tätä kysymystä jo. Mä ajattelin, että esittääkö hän sen kysymyksen tässä nyt saman tien. Mutta kysymys on sellainen, tunnemmeko Jeesuksen? Me tiedämme, että hän elää, mutta tunnemmeko hänet? Katsotaanpas, mitä Raamattu puhuu ja sanoo. Johanneksen evankeliumi 21 luku ja siitä alusta luetaan joitakin jakeita. Sen jälkeen Jeesus taas ilmestyi opetuslapsilleen Tiberian järven rannalla ja hän ilmestyi näin. Simon Pietari ja Tuomas, jota sanottiin Didymukseksi, ja Natanael, joka oli Galilean Kaanaasta, ja Sebedeuksen pojat sekä 2 muuta hänen opetuslapsistaan olivat yhdessä. Simon Pietari sanoi heille, minä menen kalaan. He sanoivat hänelle, me lähdemme myös sinun kanssasi. Niin he lähtivät, astuivat venheeseen, mutta eivät sinä yönä saaneet mitään. Ja kun jo oli aamu, seisoi Jeesus rannalla. Opetuslapset eivät kuitenkaan tienneet, että se oli Jeesus. Niin Jeesus sanoi heille, lapset, onko teillä mitään syötävää? He vastasivat hänelle, ei ole. Hän sanoi heille, heittäkää verkko oikealle puolelle venhettä, niin saatte. He heittivät verkon, mutta eivät jaksaneet vetää sitä ylös kalojen paljouden tähden. Silloin se opetuslapsi, jota Jeesus rakasti, sanoi Pietarille, se on Herra. Kun Simon Pietari kuuli, että se oli Herra, yötti hän vaippansa ympärilleen, sillä hän oli ilman vaatteita ja heittäytyi järveen. Mutta muut opetuslapset tulivat venheelle ja vetivät perässään verkkoa kaloihin, sillä he eivät olleet maasta kauempana kuin noin 200 kyynärän päässä. Kun he astuivat maalle, näkivät he siellä hiiloksen ja kalan pantuna sen päälle sekä leipää. Jeesus sanoi heille, tuokaa tänne niitä kaloja, joita nyt saitte. Niin Simon Pietari astui venheeseen ja veti maalle verkon täynnä suuria kaloja, 153, ja vaikka niitä oli niin paljon, ei verkko repeytynyt. Jeesus sanoi heille, tulkaa einehtimään, mutta ei kukaan opetuslapsista uskaltanut kysyä häneltä, kuka sinä olet, koska he tiesivät, että se oli Herra. Sitten Luukkaan evankeliumista 24 luku ja 13 jakeesta, mennään siitäkin eteenpäin, joitakin jakeita. Ja kaksi mies heistä kulki sinä päivänä Emmaus-nimiseen kylään, joka oli 60 pakomitan päässä Jerusalemista. Ja he puhelivat keskenään kaikesta tästä, mikä oli tapahtunut. Ja heidän keskustellessaan ja tutkiskellessaan tapahtui, että Jeesus itse lähestyi heitä ja kulki heidän kanssaan. Mutta heidän silmänsä olivat pimennetyt niin, että eivät he tunteneet häntä. Ja hän sanoi heille, mistä te siinä kävellessä puhuitte keskenänne. Niin he seisahtuivat murheellisina muodoltansa. Ja toinen heistä nimeltään Kleopas
vastasi ja sanoi hänelle, oletko sinä ainoa muukalainen Jerusalemissa, joka ei tiedä, mitä siellä tänä päivänä on tapahtunut? Sitten 31 ja 32 jae. Silloin heidän silmänsä aukenivat ja he tunsivat hänet, ja hän katosi heidän näkyvistään. Ja he sanoivat toisillensa, eikö sydämemme ollut meissä palava, kun hän puhui meille tiellä ja selitti meille kirjoitukset. Se kysymys oli todella varmaan tyhmä. Kun me ajattelemme, että Suomi, sanotaan, että Suomi on kristitty maa, mutta viime päivien tapahtumien jälkeen tulee jotenkin sellainen ajatus, että missä meidän kristillisyytemme on. Kuuntelin erästä saarnamiehen puhetta, niin hän siinä sanoi, että Suomi, sanotaan, että Suomi on protestanttinen maa. Tähän sanoi aika suoraan siinä, että Suomi on irvikuva protestantille. Ne tapahtumat ja tilanteet, mitä Suomessa tänä päivänä tapahtuu, voi sanoa, että ei todellakaan ole kristityn maan meininkiä ja toimintaa. Semmoinen muisti mieleen. Sellainen tapaus, jota Eestin puolelta. Paikkaa en muista enää, siitä on pitkä aika, kun mä tämän kuulin. Jossain päin, voi olla, että oli Tallinnassa, on tapahtunut, oli seurakunta siellä. Ja siellä nämä seurakuntalaiset sitten sanoivat, että heillä on niin valtavan hyvä henki siellä seurakunnassa, ja heidän pappikin puhuu niin todella hyvin ja oikein on hengen alla puhuessaan, ja siellä seurakunnassa henki on läsnä aina, kun on kokous. Mutta siellä oli yksi semmoinen pieni ongelma siellä seurakunnan keskellä. Nämä seurakuntalaiset sanoivat, että sinne tulee aina joka kerta sinne kokoukseen, tulee sinne vanha nainen. Ja hänellä ei varmaankaan ollut sitten ihan näitä merkkivaatteita edes päällä. Ja kaiken lisäksi he sanovat, että kun se menee sinne nurkkaan istumaan ja se nukkuu siellä ja kun se haisee. Minä ajattelin, että ymmärrän hyvin, olen sen verran tuolla Eestin puolella kulkenut että, ja nähnyt niitä muitakin paikkoja kuin ihan siellä Tallinnan keskustassa. Että ymmärrän hyvin siihen, että se oli tämä tapahtui ennen sotaa. Ymmärrän hyvin, että tämmöisen, jos hän saattoi olla joku yksinäinen jossain köyhissä oloissa, ei ollut pesupaikkoja, missä olisi käynyt pesulla, ei ollut varaustaan vaatteita. Mutta kuitenkin hän tuli joka kerta sinne kokoukseen. Ja niin kuin ihmiset sanoivat, että se nukkuu siellä nurkassa. Sitten tuli eräs päivä, että tämä nainen ei enää tullut kokoukseen, eikä hän tästä enää ollut sen jälkeenkään käynyt siellä. Siellä Tallinnassa oli semmoinen profeetta nimeltään Greits. En muista hänen etunimeensä, mutta Greits oli hänen lukunimensä. Jumala puhui tälle miehelle joskus siinä joitakin aikoja. Häntä kiellettiin ottamasta vaimoa. Ja muistaakseni hän ei saanut lapsiakaan tehdä. Mutta tämä mies otti vaimon itselleen. Sitä en tarkkaan nyt ihan varmasti muista, tuliko heille lapsi. Mutta jos näin oli, että tämä lapsikin syntyi, tämä lapsi kuoli, tämä vaimo kuoli. Tämä mies oli semmoisessa rautalankatehtaassa töissä. Hän sitten meni eräänä aamuna töihin ja veti haalarit päälleen.
siinä Jumala sanoi hänelle, että nyt on viimeinen tilaisuus. Jos et sinä nyt lähde, mä en muista sitten, mikä oli se tuomio. Hän pudotti haalarit päätään ja lähti kadulle julistamaan Jumalan sanaa ja sitä, mitä Jumala hänelle antoi. Hän oli ihan profeetta siellä Tallinnan keskustassa. Hän käveli siellä toreilla ja hän sanoi ja toi esille, mitä Jumala antoi puhuttavaksi. Häntä heiteltiin tomaateilla ja kananmunilla ja mitä nyt kukin sai käteensä. Hän meni kirkkoihin sitten viemään sitä sanaa. Hänet heitettiin ulos sieltä kirkosta. No hänelle tuli sitten, hän teki sellaisen tavan, että hän sai Jumalalta sanan, hän meni kirkkoon ja sanoi sen, mitä Jumala oli käskenyt sanoa ja lähti saman tien pois. No, hän myöskin sanoi silloin, antoi sellaisen julistuksen profetian Eestin kansalle, että Eestin kansa, Eestihän oli silloin neuvostovallan alaisena, että Eestin kansa vapautuu. Mutta se vapautus kestää vain kukon askeleen verran. Nyt mä oon tässä joskus siitä oli puhetta siellä, että mitähän tämä mahtaa tarkoittaa. Joku sanoi, että kun Eesti meni EU:hun, itsenäisyys loppui siihen. Että kun Eesti sai itsenäisyyden, se kesti sen kukon askeleen verran. Kun EU tuli kuvioihin, itsenäisyys loppui siihen. Minä olen aivan samaa mieltä, että Suomella kävi ihan sama juttu. Mutta sitten nämä seurakuntalaiset, jossa oli todella se hyvä henki siellä seurakunnan keskellä, he tulivat tämän profeetan luokse ja kysyivät, että mitä meillä on tapahtunut? Meillä ei ole enää sellaista kokousta kuin se oli aikaisemmin. Ei meidän pappikaan puhu enää sillä tavalla kuin hän silloin aikaisemmin puhui. Ja meillä ei ole sellaista henkeä enää siellä. Tämä profeetta sanoi heille, että niin, se vanha nainen, joka siellä istui siellä nurkassa, ja kun se tuli sinne ja kun se haisi, te sanotte, että se haisee ja nukkuu siellä nurkassa. Se vanha nainen ei nukkunut, hän rukoili siellä nurkassa. Hän veti Jumalan hengen alas. Ajatellaan, ei ollut kuin yksi vanha nainen nurkassa istumassa. Ja Jumalan henki toimi. Ja joskus mä kuulin tämän, silloin joitakin aikoina, sitten oli aikaa. Kuulin tämän, siis mä ihan murruin sitten. Mitä me tehdään tänä päivänä vanhoille naisille ja vähän sellaisille laitapuolen kulkijoille? Vähän niin kuin potkaistaan, että menkäähän nyt sitten, että me saadaan pitää hyvä kokous. Mutta me tiedämme sen, että Jumala ei katso meidän ulkopuolta ja miltä me näytämme ulkoa päin, vaan se, että mitä meidän sydämessä liittyy ja minkälainen asenne meidän sydämemme on Jeesusta kohtaan. Kerron vielä yhden tapauksen. Kertoo kahdesta veljeksestä. Toinen oli köyhä, toinen oli pappi. Tämä köyhä veli sitten kerran vaimolleen rupesi puhumaan, että meidän pitäisi jotenkin muistaa sitä veliä, kun hän aina auttaa meitä joka asiassa. Hän on auttanut meitä taloudellisesti ja monissa muissa hyvin paljon. Että mitenkä me häntä voitaisiin muistaa? Me ajattelivat sitten, että jos me laitettaisiin ruokaa, että pyydettäisiin hänet sitten syömään sinne meille. Mutta kun ongelma oli siinä, että ei ollut oikein mitä olisi sinne pöytään laittanut, no he päättivät, että he paistaa kanan. Ja sitten yritetään tämä veli sitten syömään.
Köyhä veli lähti sitä veljeä sitten hakemaan ja vaimo jäi paistamaan kanaa uuniin. Tämä veli meni sitten kirkon sinne sakastiin kutsumaan sitä veljeensä. Todennäköisesti siinä oli alttaritaulu sitten siinä, minkä ohittain kulki. Siinä oli Jeesuksen kuva siinä tauluun piirretty. Hän mennessään sanoi, että Herra Jeesus, tule sinäkin meidän pitoihimme. Hänelle vastattiin, että jo minä siellä kävin ja hyvin sain. No, hän meni kutsumaan veljensä ja ne ähtivät sinne pitoihin sitten. Ja avasivat sen köyhän kodin oven. Tämä pappisveli sitten rupesi nuhtelemaan tätä köyhempää veljeä, että miksi sinä tämmöisen näin paljon olet nyt ruokaa laittanut, että ei sinä olisi tarvinnut tämmöistä määrää nyt ruveta laittamaan tähän. No, köyhä veli oli varmasti vielä hämmästyneempi kuin tämä toinen veli. Hän sanoi, että kun minä lähdin sinua kutsumaan, niin vaimo jäi paistamaan kanaa. Ei meillä ollut mitään muuta kuin se kana. Siellä oli pöytä notku ruuasta. Pöytä oli täynnä ruokaa. Veli kysyi vaimoltaan, että, siis, että mitä on tapahtunut, miksi tämmöinen. Vaimo kertoo sitten, että hän oli vetämässä kanaa uunista. Ja tuli semmoinen koukkuselkäinen köyhä kerjäläismies, pyysi, että onko mitään syötyä. No minä taitoin kanan koiven sitten ja annoin hänelle, niin siitä on tämä runsas pöytä. No sitten tämä pappisveli ajatteli kanssa, että laitetaan mekin sitten pirot. Ja siellä sitten ruvettiin, palvelusväki alkoi touhua ja laittaa sitten pitoja. Ja sitten tämä oppisveli kävelee kanssa sen alttaritaulun ohitti ja sanoi, että tule Herra Jeesus sinäkin meidän pitoihin. Hänelle vastattiin, että jo minä siellä kävin ja näin sain sinimailasia. No tämä sitten menee sinne pappilaan ja avaa oven. Jää siihen ovelle seisomaan ja katsomaan pöytää, mitä on tapahtunut. Pikkunen kuiva lihan känkkyrä oli siinä pöydällä, suurella pöydällä. Kysyi ruustinnolta, että mitä täällä on tapahtunut. No, vedettiin paistia uunista, niin tulee joku semmoinen vanha kerjäläisukko koukkuselkäinen tuohon ja pyytää ruokaa. Niin minä sanoin, että mene, täällä nyt keritään kerjäläisiä passaamaan, että meillä on pirot menossa. Siitä on tämä kuivanut lihan käkkyrännä pöydällä. Tämä tapaus, tämä veljesten tapaus, oli sillain, mä en oikein vielä tänäkään päivänä ole sitä saanut täydellisesti selvitettyä. Se oli, siitä on varmaankin ihan silloin uskovuosien aikoja, kun mä oon uskoon tullut. Meillä oli lapset, oli vielä kävi koulua silloin, ja siinä oli pöydällä, oli, siis näin mä muistelisin, että se olisi ollut joku lasten koulukirja. Ja no, en mä nyt yleensä lasten koulukirjoja paljon kattelu, kun en mä kattelu omiakaan. Kauheasti kiinnostunut silloin kouluaikaa kattella, niin saatiko sitten lastenkirjoja. Mutta jostain syystä mä sen kirjan avasin ja selasin sitä näin. Ja siellä loppu, ihan oli vaan ihan kaksi viimeistä lehteä. Mä rupesin lukemaan, että mikähän tämä tämmöinen on. Niin tämä kertomus oli siinä kirjan viimeisellä lehdellä. Mä joskus sanoinkin, että ei mulla yleensä ole lasten koulukirjaa tapana ollut repiä, mutta mä teppasin siitä ne kaksi sivua irti ja laitan tänne Raamatun väliin, mutta ne on nyt sitten matkan saatossa sitten mennyt ja häipynyt. Mutta ne oli sellaisia tapauksia, jotka on niin kuin puhutelma.
Matteus 25 ja 34, edestä joitakin eteenpäin. Silloin kuningas sanoi oikealla puolella oleville, tulkaa minun isäni siunatus ja omistakaa se valtakunta, joka on ollut teillä valmistettuna maailman perustamisesta asti. Sillä minulla oli nälkä ja te annoitte minulle syödä, minulla oli jano ja te annoitte minulle juoda. Minä olin outo ja te otitte minut huoneeseen. Minä olin alaston ja te vaatetitte minut. Minä sairastin ja te kävitte minua katsomassa. Minä olin vankeudessa ja te tulitte minun tyköni. Silloin vanhurskaat vastaavat hänelle sanoen, Herra, milloin me näimme sinut nälkäisenä ja ruokimme sinua, tai janoisena ja annoimme sinulle juoda? Ja milloin me näimme sinut outona ja otimme sinut huoneeseemme, tai alastona ja vaatetimme sinut? Ja milloin me näimme sinun sairastavan tai olevan vankeudessa ja tulimme sinun tykönsä? Niin kuningas vastaa ja sanoo heille, totisesti minä sanon teille, kaikki minkä te olette tehneet, yhdelle näistä minun vähimmistä veljistäni, sen te olette tehneet minulle. Ei Jeesus välttämättä tule itse aina meidän vierellemme ja meidän lähelle. Vaan se, minkä teitte näistä minun vähimmistä veljistäni, sen teitte minulle. Miten me kohtelemme sitä kanssamatkaajaa? Annammeko nälkäiselle ruokaa, janoiselle juotavaa? Jos me tunnemme Jeesuksen, me todennäköisesti teemme näitä asioita. Jeesus on itse ilmestynyt monille. Saulus Tarsolainen näki hänet. Ja monet on kertomuksia, missä joku on kertonut, että Jeesus itse ilmestyi hänelle ja sanoi, että mitä minun pitää tehdä. Ja minä tein niin kuin hän sanoi ja hän tuli uskoon. Mutta aina ei Jeesus ilmesty tällä tavalla. Hän voi tulla, jos hän tulee tuosta ovesta sisään kruunu päässä ja kuninkaallinen vaatetus päällä, totta kai me hänet tunnemme ja toivotamme hänet tervetulleeksi. Mutta entäs jos hän tuleekin semmoisena kerjäläisenä ja vähän niin kuin se vanha nainenkin vähän tuoksahtaa, eikö mielellään saanut vähän niin kuin jotenkin vihjassa, että voisitko sä vähän jäädä vaikka sinne eteisen puolelle. Siellä on Jaakob, ei kun toi. Kiden? Jaakobin kirjassa, kun sehän se nyt oli, kun siitä jostain kerrotaan sitä, että just on siitä, että me otetaan tämmöinen korkea-arvoisia, niitä me kutsutaan ja pyydetään tänne eteen ja se semmoinen huonompi osa tästä jätetään sinne jonkin peräkulkaan. Mutta jos me tehdäänkin päinvastoin, eipä se tänne ottaa pitää ne hyväosaiset ja ne sellaiset hienosti pukeutuneet, eihän niitäkään pidä sortaa, mutta ennen kaikkea ne, jotka ei välttämättä ole tämän maailman silmissä kovin arvostettuja. Jos me annamme heille arvostusta, niin Jeesus antaa myöskin meille arvostusta.
Uskallan sanoa näin, että jos me toimimme ja tunnemme Jeesuksen, niin meiltä ei puutu mitään. Ei meillä välttämättä ole mitään sellaista yltäkylläisyyttä. Ei me välttämättä tulla millään Porschella tänne kokoukseen. Mutta se, mikä meidän täällä sisällä on, ja mitä me tänne sisälle saadaan, se semmoinen yltäkylläisyys. Niin kuin Paavali sanoi, että kaiken minä pidän roskana Jeesuksen tuntemisen rinnalla. Paavali tunsi Jeesuksen ja hän koki, että mikään täällä maallinen ja maailmassa oleva ei merkitse niin paljon kuin Jeesus merkitsee. Ja tänä päivänä vallankin me eletään tällaista aikaa. Kun meillä on Jeesus täällä sisällä ja tunnetaan Jeesus, meidät heitetään varmasti monta kertaa pihalle ja meitä sorsitaan ja meitä lyödään alas. Mutta sehän on meidän kohtalo. Eihän Raamattu meille lupaakaan mitään muuta kuin sen, että me joudutaan kärsimään Jeesuksen nimen tähden. Mutta se päämäärästä, mihin me kerran päästään, niin se on jotain valtavaa, mitä ei täällä ajassa edes osaa kuvitella. Niin kuin Paavali sanoi, että juostaan sillä kilparadalla sitä voittopalkintoa kohti. Sitä kun me riennämme tänä päivänä. Sitä voittopalkintoa kohti, se eräänä päivänä, se kirkas. Joko sen kautta, että Jeesus tulee meitä hakemaan, tai pääsemme tätä muuten kanssa. Emme huomisesta päivästä tiedä yhtään mitään. Mutta niin kuin Raamattu sanoi, että tänä päivänä auttaa Herra. Ja häneen kun me luotamme tänä päivänä, niin ei ole mitään pelättävää. Eikä mitään sellaista tuskaa eikä ahdistusta. Hänen kauttaan selvitään tästäkin ajasta, mikä tänä päivänä nyt meidän maatamme ja koko maailmaa nyt jyllää ja kohtaa. Mutta Jeesus on voittanut. Voittanut kaiken. Hän on kaiken yläpuolella. Häneen me saamme luottaa tänäkin päivänä. Aamen. Elävä Jeesus, me kiitämme Herra sinua siitä, että sinä elät tänä päivänä. Ja Herra, me saamme olla sinussa Herra kiinni riippua. Ja niin kuin sinä olet sanonut, että jos sinä minussa kiinni riiput, et sinä päästä irti, etkä heitä pois luotasi. Herra, me saamme tulla syntisenä ja langenneena ja virheitä tehneenä, Herra, me saamme tulla sinun tykösi. Ja Herra, kiitos Jeesus siitä, että sinä puhdistat meidät, sinä annat anteeksi. Herra, kiitos sinun verestä, joka puhdistaa saastaisen. Herra, kiitos siitä, että me saamme sinun kanssasi käydä eteenpäin. Ja luottaen siihen, että Herra, sinä todella viet sinne päämäärään. Sinun luoksesi, kun me Herra, sinun tahdossa kuljemme. Herra, sinä näet nämä ystävät täällä. Herra, sinä tiedät meidät, tunnet meidät jokaisen, Jeesus. Herra, sinä tunnet meidän ajatuksemme ja Herra kaikki. Herra, jos joku sairastaa, on ahdistunut, on tuskaa. Herra, kosketa sinä, Jeesus. Ojenna sinä haavoitettu käteesi, Herra, ystävän ylle. Ja Herra, kiitos siitä, että me tiedämme, että apu tulee sinulta. Kiitos, Jeesus, että
autat meitä tulevaan viikkoon, kun me lähdemme taas arkeen. Herra, johdata sinä meitä. Anna meidän olla, Herra, valona sinun tässä pimeässä ajassa, tällä pimeän kansan keskellä, Herra, mätänevässä ajassa, Jeesus. Herra, anna olla meidän tuoksuna, valona, Herra, että voisimme viedä sinun sanaasi ja sinun sanomaasi eteenpäin. Herra, anna auta niin, että me olemme toistemme rinnalla kulkijoita. Herra, emme katso ulkomuotoa, vaan Herra, katsomme sydämeen. Herra, olkoon ihminen minkälaisessa kunnossa tahansa, niin Herra, se on sinun omasi hänkin. Ja hänetkin sinä, Herra, tahdot pelastaa. Kiitos, Jeesus, siitä, että annat meille voimaa ja ymmärrystä ja viisautta tämän ajan keskellä. Isä Jeesuksen nimessä, amen.